johdolla. Elokuussa mun piti vissiin jättää se. Nythän rakennetaan sitä, että kun on näitä labroja ja laatujärjestelmiä, että niiden yhtenäistämistä, eli sitä työstetään. Ja sitten on näiden työpajojen kautta niin on sitten myöskin koottu, että ketkä on niitä henkilöitä, jotka on tutkimusorientoituneita, eli aika paljon, 28 henkilöä on tässä biotaloudessa, jotka on kiinnostuneita TKI-toiminnasta. Ja sitten on haettu hankkeita myöskin. Ja aina hankkeita kun haetaan, niin sitten on pohdittu myöskin, että miten se liittyy koulutukseen. Eli saadaan integroitua. Näitä hankkeitahan tekee useampi henkilö ja ne on koonnut oikeastaan luonnollisesti niistä aiheista kiinnostuneet henkilöt niin kuin omiksi ryhmikseen. Mutta tämä työpajatoimintahan jatkuu vielä, eli 20. päivähän meillä on 3. työpaja ja sinne tulee jo sitten myöskin rahoittajaa mukaan. Eli näiden hankkeiden kautta muodostetaan näitä työryhmiä niin, että ne tulee luonnolliseksi, niiden yhteistoiminta. Ja just nämä työryhmät, niin niiden tehtävä on toisaalta sitten myöskin tämä poikkitieteellisyys löytää, että kun on aiheita ja tarvitaan jotain muuta osaamista siihen kylkeen, niin ne sitten hakee sieltä toisista elementeistä niin